No niin, me ollaan taas kilpailut tekniikoilla ja viisi tekniikkaa yhteenputkeen ja aloittaja on Ville Kuusisto Parkana. Okei, kiitos Ville. Ja seuraava myös Parkanosta Petri Tunturi. Kiitos Petri. Seuraava Sanna Lehto Parkano. Kiitos Sanna. Ja seuraava Risto Salmio, Tori. Kiitos Risto. Ja seuraava Antti Alaluusua Jyväskylä. Kiitos Antti. Ja seuraava Samuli Kaukonen Parkana. Thank you.
Okei, kiitos Samuli.